vähän toisenlainen opasvideo maaperämikroskopiasta, joka kiinnostaa viljelijöitä ja on sinänsä ihan niin kuin mielenkiintoinen ja kiva harrastus. Ja siinä on se hauska puoli, että pääsee katselemaan, että millaisia maaperäeliöitä siellä maaperässä onkaan, kun muuten vaan nähdään mikrobien toimintaa, murustumiseen, hajotustoimintaa, typen vapautumiseen ja tämmöiseen, niin maaperän mikroskopialla pääsee vähän katsomaan sitä, että millaisia mikrobeita siellä on, kuinka paljon niitä suunnilleen on ja löytyykö jotain jännää. Ei ehkä hirveän niin kuin vakavasti otettavaa tiedettä, mutta hirveän hyvä havainnointikeino. Se voi olla vähän jännittävää aluksi, tämän kyseisen pätkän tarkoitus on pienentää jännitystä siihen, että rupeaa kokeilemaan itse. Maaperän mikroskopointi, välineet on yksinkertaista, ei ole kallista, ei ole monimutkaista, mutta vaatii vähän harrastuneisuutta. Voi verrata vaikka huuliharpun soittoon tai johonkin musiikkiharrastukseen. Siihen tarvii pikkusen tilpehööriä. Tuossa on kuva mun mikroskoopista, jota mä käytän tässä videossa. Se on Lomo. Ihan asiallinen optiikka siinä, eli noi objektiivit. Se on kaksiputkinen, eli ei oikeastaan stereomikroskooppi, koska se on sellainen, millä katsotaan, ei ole läpivalaisua, vaan tämä on läpivalaisu, mutta tämä on kaksiputkinen, näkyy hyvin molemmille silmille, ja sitten yleensä käyttää 100-400 kertaista suurennusta. Tuossa kyseisessä Lomossa niin se taitaa olla niin, että seuraava on sitten itse asiassa 600-kertainen suurennus, mutta haarukkana 100-400, sillä pärjää näissä maaperän mikroskopoinneissa oikein hyvin. Hintaluokka tuommoisessa on 200-500 euroa, jos uutena rupeaa semmoista ostamaan. Sitten siihen on laitettu USB-okulaari toiseen putkeen, sillä saa kuvia ja videoita. Vasemmalla näkyy toi, mitä mä käytin näissä videoissa. Se on vanha ja kehno, resoluutio huono. Oikealla näkyy kuva modernimmasta ratkaisusta, missä laitetaan älypuhelin tuohon. Adapterit maksaa jotain 35 euroa. Jos astaa uutta, niin kolmiputkinen mikroskooppi on paras. Silloin pystyy katsomaan itse silmillä ja sitten kamera on siinä kolmannessa putkessa. Se on myös kallein, noin 500 euroa maksaa semmoista. Sitten tarvitaan maanäytteitä, tarvitaan purkkia vettä, näytelasi ja peitelasi, jolla saadaan se näyte semmoiseen muotoon, että sitä voidaan läpivalaisumikroskoopilla katsoa. Sitten tarvitaan pipettiä ja puhdistusliinoja sitä varten, että saadaan näyte siihen näytelasille ja sitten saadaan lopuksi putsattua kaikki seuraavaa kertaa varten. Miten tuommoista maakokkareista päästään siihen, että sitä pääsee katsomaan mikroskoopilla? Niin jos on kuivamaanäyte, niin kastellaan ensin. Hyvä suhde on vaikka 30 ml maata, 9 ml vettä, jolloin se on niin kuin semmoinen suunnilleen puolet huokosista on täynnä vettä. Se kostuu mukavasti, sieltä rupeaa mikrobitoiminta heräilemään ja sitten kun odottaa noin 16 tuntia tai 24 tuntia, niin siellä on bakteerit lähtenyt monistumaan, sienetkin on heräillyt ja lähtenyt hommiin. Kuivista maanäytteistä nyt harvemmin näkee sitten mitään alkueläimiä tai nematodeja tai tämmöisiä. Mutta sitten jos ottaa tuoretta maanäytettä, niin ei tarvitse kastella. Sitten otetaan, kun on valmis näyte tuohon, niin otetaan pieneen purkkiin, vaikka koeputkiin, yksi osa näytettä ja viisi osaa vettä, ja sitten tehdään reipasta ravistelua. Esimerkiksi käsin niin, että keikuttelee putkea ympärissä 30 kertaa, tai sitten jos hankkii vorteksisekottimen, mitä käytetään vaikka tatuointiliikkeissä, sieltä saa kohtalailla halvalla niitä, maksaa sulle 5-60, niin yksi pöräytys, ja sitten se on niin kuin maa ja vesi sekaisin keskenään. Sitten otetaan sieltä pipetillä näyte, pumpataan 3 kertaa, että saadaan se hyvin sekaisin. Sitten otetaan pisara näytelasille ja peitelasi päälle. Jos siellä on hirveän samea se näyte siellä pipetissä, niin sieltä voi ottaa yhden pisaran. Antaa vähän vain juttu, ottaa yhden pisaran pois, niin sieltä lähtee hiekan murut pois, niin ei häiritse analyysiä. Katsotaan mikroskoopin perussäätöä ensin. Eli pitää saada valonlähde teräväksi. Tuossa mä laitan sinne valonlähteen taakse nyt jonkun esineen, tässä tapauksessa sen pipetin. Ja sitten mä ruuvailen pikkusen sitä polttoväliä semmoiseksi, että se pipetti näkyy terävänä. Noin. Siinä liikkuu se linssi, joka säätää polttoväliä, niin se liikkuu ehkä millin tai kaksi. Mutta vaikutus on iso, eli halutaan, että se valo, joka tulee, niin kohdentuu suoraan siihen näytteeseen, mikä meillä on, eikä siihen kaikkialle ympärille.
No, mitä siellä maassa sitten voi näkyä? Kun katsotaan 400-600 kertaisella suurennuksella. Mä piirsin tähän vähän niin kuin mittakaavaa, millä rupeaa hahmottaa. Eli pienimmät asiat, mitä siellä näkyy, on bakteerit. Ne näkyy nipin napin, ne on yhden mikrometrin kokoisia, missä mielessä se onkin näppärää, kun mikroskoopin nimi on mikroskooppi. Sillä näkee mikrometrin kokoisia möllyköitä. Melko huonosti itse asiassa. Ne näkyy vain, että siinä on piste. Ehkä näkee just muodon, että onko se pallo, onko se pötkylä, onko se joku ruuvi. Sitten siitä seuraavasti isommat on sitten sienirihmoja. Ne on suunnilleen 4 mikrometriä niiden halkasia. Jatkuu pitkään, voi mennä niin kuin monta näkökentällistä eteenpäin ne sienirihmapätkät sitten. Sitten seuraava isompi on juurikarvat. Ne on 10 mikrometriä, 12 mikrometriä, eli 10 kertaa jo isompia kuin bakteerit. Ja sitten siitä päästään erinäköisiin protisteihin, ameboihin, ripsieläimiin tai ripsieliöihin, siimaeliöihin, tämän tyyppisiin, jotka on sitten suunnilleen 10 mikrometrin luokkaa, eli juurikarvan paksusta. Jotkut sieniitiöt on myös sitten ton kokoisia. Ja sitten varsinaiset eläimet, niin niistä nyt niin kuin sukkulamadot, nematodit, niin niiden paksuus on sitten jo 50 mikrometriä, joka on tässä tapauksessa koko ruudun paksunen mötikkä. Eli sitten on järkevämpi niitä tarkastella vähän karkeammalla resoluutiolla, eli vaihtaa 100-kertaisen suurennukseen. Mutta käydään seuraavaksi läpi näitä maanäytteitä. Kurkataan pikkusen 6 eri peltoa. Tuossa käydään läpi tuolta vasemmasta laidasta alariviä oikealle ja sitten yläriviä takaisin. Ja nähdään tuossa maanäytteessä, niissä on eroa värissä ja muodossa ja kaiken näköisessä. Esimerkiksi tuolla on toi 4. näyte, mitä tarkastellaan, on hyvin lohkareinen ja 2 ensimmäistä on hyvin muruisia jo tässä näin niin kuin tarkastellassakin. Sitten tuolla 5. näytteessä aika paljon kasvintähteitä näkyvissä ja sitten näin. Eli mä tein tuossa niin, että mä kostutin ne näytteet, ootin yön yli, sitten otin vettä mukaan niihin näytteisiin, sekoitin ja annoin vähän aikaa seistä ja sitten otin ne näytteet. Eli tuossa on tullut pikkusen liettymistä, ne ei ole ihan tuoreimpia ne näytteet, mikä tuossa sitten näkyy, mutta samalla tulee testattu, että mikä niiden näytteiden murukestävyys on. Ruvetaan katsomaan. Eli tässä on itse asiassa sama pätkä, missä tarkastetaan ensin se polttoväli sillä pipetillä. Ja sitten ruvetaan katsoa. Tässä on nyt 100-kertainen suurennos. Kuljetaan ympäriinsä. Noi kokkareet, mitä siellä näkyy, niin on nyt tässä tapauksessa maapartikkeleita. Bakteereita ei näy, mutta tuossa keskellä näkyy esimerkiksi. Näyttäisi ihan siltä, että se on sienirihmastoa lähtenyt kasvamaan. Voisi olla itiöstä lähtenyt kasvaa rihmaa, joten vaihdetaan isompi suurennos. Pitää vähän muuttaa tarkennusta hienosäätöruuvilla, niin saadaan näkyviin taas kaikki. Eli kun isompi tarkennus, niin ei käytä karkea säätöä, koska muuten töksähtää objektiivilasi. Nyt siellä näkyy tuommoisia liikkuvia pieniä palasia. Ne on bakteereita. Siinä näkyy se, mitä meitä kiinnosti, mikä näytti kaukaa katsottuna sienirihmastolta. Ja sitähän se voisi ollakin. Jos ne pienet pallukat on bakteereita, niin tuon paksuus olisi sitä luokkaa 4 mikrometriä. Se voisi ihan hyvin olla sienirihmasto, ja se on lähtenyt itiöstä kasvamaan. Hyvä homma, että näkyy sieniä. Hyvä homma, että näkyy bakteereita. Bakteereita aika paljon. Sitten tuossa näkyy murunen. Noin. Ja kun muutetaan tarkennusta, niin ikään kuin katsotaan läpi siitä vesipatsaasta. Eli se tarkennus, se vesikalvo, joka on siinä näytelasin ja tuon peitelasin välissä, niin on tosi ohkainen, ja sitten kun sitä kattelee tarkennusta muuttamalla, niin ikään kuin skannaa sen läpi. Ja nyt mä muutin pikkusen valaistusta ja tarkennusta, ja koitan katsella, että näkyykö siellä kuinka paljon liikettä ja bakteeria, ja mikä olisi paras valaistus siihen, että se näkyy. Siellä näkyy jonkin verran liikettä, ja nyt mä pistin tähän tämmöisen pienen pimennyksen siihen valonlähteen ja näytteen väliin, jolloin saa tehty ikään kuin sen, että saisi valoa tulemaan ei suoraan läpi, vaan vähän sivusta, mikä joskus näyttää noin oikein hyvin. Tuossa näkyy vähän hiekanmuruja kanssa,
mutta aika vähän. Hyvin muruista maata. Ja tuossa näkyy jotain vanhaa muinaista orgaanista ainetta, minkä ympärille on tullut murunen. Saattaa olla joku vanha sienirihman pala, jonka ympärille on sitten tullut muru. Kaikkialla näkyy bakteereita runsaasti, murusia. Vähän kun skannailee tarkennusta, niin näkee, että mitä se on. Siinä on pienen pieniä hiekanmurusia ja niissä on kiinni pienen pieniä muita murusia ja siitä on tullut mikromuru. Ja tosiaan mittakaava näissä on se, että toi nyt on niin kuin, mitäkään toi 10-20 mikrometriä toi murunen, eli todella pienistä muruista on kyse. Mutta parempi se kuin liettynyt sedimentti. Sitten kattelee ympärinsä ja katsoo, mitä täällä näkyy. Onko tämä niin kuin erilaista vai samanlaista? Tämä näyttää melko lailla samanlaista. Bakteereita kaikkialla. Siellä täällä pikkusen sienirihmoja. Ja kaikkialta löytyy tuommoisia hyvin murustuneita, hyviä muruja. Siirrytään seuraavaan peltoon. Tämä oli se tumma väri. Siinäkin näkyy muruja. Aika vähän näkyy mitään hiekkaa. Siinä on joku eloperäisen aineen kappale. Tämä on 100 kertaa suurennuksena. Toi voisi olla juurenpala. Siellä näkyy näyttäisi siltä, että on sieni herännyt ja lähtenyt kasvattaa rihmastoa ympäriinsä. Eli taas löydettiin sieniä. Tuolla vasemmalla ylhäällä näkyy nyt jotain mielenkiintoista, eli tuommoinen iso pötkylä. Se on, näkyy huonosti, kun läpivalaisumikroskoopissa, niin kokeillaanpa, jos saataisiin se näkymään paremmin muuttamalla valaistusta. Just pikkusen varjosti valoa, niin saatiin se näkyviin. Se on aivan läpinäkyvä. Ja aika iso. Tuo on varmaan joku juuren kappale. Katsotaan, miltä se näyttäisi lähempää. Joutuu taas muuttaa vähän tarkennusta. Ja sitten voi kokeilla muuttaa vähän valaistusta. Pulma on se, että kun suurentaa tarkennusta, niin samalla katoaa valotehoa, eli sitten joutuu vähän ehkä säätää usein valoa. Siellä on bakteereita. Ne bakteerit ei näytä hirveän kiinnostuneelta tästä palasesta, joka tässä on. Eli niitä esimerkiksi ei ole suoraan syömässä sitä palasta. Semmoistakin siitä voi havainnoida, että onko bakteerit ikään kuin ympäriinsä vai onko se päätyneet kasautumaan siihen ympärille kiinni johonkin ravinnonlähteeseen. Näkyy hyviä muruja, näkyy kasvintähteitä ja kaikenlaista. Siinä aiemmassa näkökentissä näkyy niitä kasvamaan lähteneitä sienirihmiäkin. Bakteereita näkyy, niin näyttäisi olevan pikkusen vähemmän kuin siinä edellisessä. Edellisessä oikeastaan aika lailla kuhisi bakteereita. Eli tumma väri ei itsessään kerro siitä, että siellä olisi hirveän korkea mikrobiaktiivisuus, mutta onpa kuitenkin mikrobiaktiivisuutta ja murustuminen on oikein erinomaista. Ei näy hirveästi silppua eikä muuta. Tässä on ilmakupla ja sitten ilmakuplan vieressä on jotain. Toi saattaisi olla tuommoinen. Jos ajattelee, että ne on bakteerit, nämä on ehkä jotain 10-15 mikrometriä, se on varmaan juuri karva, johon oli tarttunut sitten hienoa maa-ainesta. Tämä on siinä mielessä kiva tämmöinen mikroskopointi, että asiat, jotka kuulostaa hirveän abstrakteilta, mutta jotka on hirveän tärkeitä kasvien kasvulle, niin kuin juurikarvat tai sienijuuret tai tämän tyyppiset, niin niihin muodostuu jonkinlainen näppituntuma. Tuo oli juurikarva, se oli aika paksu. Sienirihmat on paljon ohuempia, isompi pinta-ala. Sitten vielä yleiskatsaus tähän, että löytyykö mitään mielenkiintoista täältä
kattelemalla ympäriinsä maanäytettä. Eli vaihdoin toiseen suurennukseen. Siellä tuli näytteen raja vastaan. Paljon orgaanista ainetta, erinäköisiä kasvinpalasia, juurenpalasia, sienirihmanpalasia ja jonkin verran bakteereita. Semmoinen yleiskuva. Sitten seuraava. Tässä on satakertaisella suurennoksella jo niin selvästi enemmän tavaraa. Eli tämä meni vesikäsittelyssä ja ravistelussa ja seisotuksessa aika palasiksi. Se oli melko tumma se näyte. Tässä tapauksessa olisi voinut tehdä niinkin, että tänne laimentaisi tästä vielä tuplat tai triplat, ettei tuo kiintoaine siellä häiritse, mutta nyt lähdettiin tarkastelemaan tällä satakertaisella. Ja täällä näkyy myös, että täällä on paljon enemmän hiekkaa, tällaisia isompia pallukoita ja teräväsärmäisiä pallukoita, ja niissä saattaa olla sopivassa valossa ihan hauskan näköisiä erilaisia värejäkin. Se siinä näyttäisi, olisiko se, se on varmaan kasvinpala. Se on läpikuultava, iso ja repaleinen. Ei ole sellainen selkeä pieni rihma, niin kuin ne sienirihmat, mitä tuolla näkyy. Tällä 100 kerran suurennuksella niin se on siinä mielessä näppärä, jos siellä on eläimiä tai alkueläimiä, niin näkyy aika hyvin. Ja sitten niitä pystyy kuitenkin seuraamaan. Että jos se niin kun näkökenttä 400-kertaisella on yhden sukkulamadon paksuuden verran, niin ne vilistää aika nopeasti ulos näkökentästä. Mutta tässä, tällä suurennuksella niitä pystyy suurentamaan. Siellä oli vähän ilmakuplia. Ilmakuplia pysytään niistä loitolla. Skannaiden ympärissä 100-kertaisella suurennuksella, että onko täällä mitään erikoista missään. Vaihdettiin suurennusta ja katsotaan, että mitä näkyy. Siellähän on liikettä taas. Bakteereita killuu vesikalvossa ja sitten kun vähän muuttaa valon varjostusta, niin saattaa saada niitä vähän paremmin näkyviin tai ei. Siellä on bakteereita melko runsaasti. Toisaalta täällä on niin paljon kiintoainetta, eli liikkumatonta pientä pistettä, että se on vaikea hahmottaa, paljonko siellä sitten oikeastaan on bakteereita. Eli tässä tapauksessa varmaan mitä tekisi, niin olisi se, että laimentaisi sitä näytettä tuplat ja sitten lähtisi tarkastelemaan uudemman kerran sitä. Mutta yleensä tuo yksi osa näytettä, 5 osaa vettä, niin on aika hyvä lähtötarkastelukohta, ja sitten jos siellä on paljon kiintoainetta, niin sitten laimentaa enemmän. Ei ole selkeitä isoja murusia enää täällä, ja enemmän on hiekkaista, ja ei ole näkynyt yhtään sienirihmastoa myöskään. Selkeästi erilainen pelto. Sitten seuraava. Tämä on sitten jo ihan puuroa. Tämä meni jo, tämä oli se heikompi rakenteinen, teräväsärmäinen, muruinen maa, joka oli siellä oikeassa ylälaidassa alussa. Ja nyt tästä kun otti näytteen, niin tämä on aivan puuroa, koska se on aivan täynnä ja tukossa hiesua, pientä hietaa ja sen tyyppistä. Eli tässä vaikea nähdä, että millaista elämää siellä onkaan sitten. Tämä pitäisi ehdottomasti laimentaa. Mutta katsotaan vähän ympärissä, että löytyykö se mitään mielenkiintoista. Oli siellä joitain isoja muruja tuossa äsken. Aha, siellä on päätynyt mielenkiintoisesti näytteeseen valtava punainen esine. Tämä on varmasti niin kuin huonepölyä. Eli tässä mittakaavassa tuommoinen sanotaan 5 milliä pitkä ja pikkuriikkinen pätkä, niin on valtavan kokoinen. Punainen lanka käytännössä. Kokonsa puolesta liian iso sienirihmaksi ja myös niin kuin kasvutapa oli sellainen, että se on ihmistekoisia, mutta ihan hyvä niin kuin
huomauttaa, että tuollaistakin sieltä voi sitten löytyä. Hiekkaa, hietaa ja kokkareita. Semmoinen näin niin kuin yleiskuvan. Ei ole missään näkynyt yhtään kasvamaan lähtenyt sieni rihmaa, niin niitäkään ei täältä löydy. Siinä saattaisi olla muuten mahdollisesti yksi. Tai sitten se on vaan orgaanista ainetta. Se ei näytä rihmamaiselta, se näyttää siltä, että se on orgaaninen ainekokkare. Vaikea nähdä, koska on se on niin tukossa, että korkeammalla suurennoksella niin loppuu valo kesken. Koitetaan säätää vähän valon lähdettä lisää. No niin, nyt riittää tähän sameaankin näytteeseen tarkastelussa valo. Eli mulla on tässä tapauksessa tämmöinen vanha mikroskooppi, tässä on peili ja sitten mulla on otsalamppu, mikä on kohdennettu tuohon, mistä mä pystyn säätämään valotehtoa portaittain. Eli toinen vaihtoehto on hyvä portaaton LED-valon lähde tuossa. Mutta tämmöinenkin ratkaisu toimii. Joo, tällä suurennuksella tarkastelussa ei oikeastaan ehkä ole mieltä, koska tämä näyte on täysin tukossa noita maapartikkeleita. Siellä jossain näkyy aina vähän liikettä, mikä kertoo, että ei sekään nyt kuollut ole, mutta ne bakteerit ei pysty liikkumaan vesikalvossa siellä vapaasti siinä näytteessä, vaan ne niin kuin liikkuu maapartikkelien välissä. Ja nyt mittakaavassa niin tosiaan maapartikkelit on tosiaan ehkä niin kuin 2 mikrometrin kokoisia, eli pientä hiesua, liejua. Tämä on jo taas paljon harvemman näköistä. Pystyy tarkastelemaan. Ja siellä näkyy myös, että tässä on paljon enemmän muruisuutta, eli tämä ei ole mennyt liejuksi. Tämä oli se näyte, jossa oli aika paljon kasvintähteitä. Mutta ne on siinä vesikäsittelyssä kelluneet pintaan ne kasvintähteet, niin niitä ei päätynyt tähän näytteeseen. Se on erikoinen pitkulainen pätkä, joka voi olla joku hiekka tai sitten se on juuren kappale. Tuolla on toinen tuolla ylälaidassa, vähän kaareva. Tuommoinen saattaisi olla sukkulamato, mutta jos se olisi kuollut kuivauksessa, niin se on toi tai sitten se on tosiaan juuren pätkä. Täällä näkyy hiekkaa, eli tuollaisia niin kuin teräviä, kiteisiä palasia. Tällä pienellä varjostuksella saa näkyviin vähän eri tavalla asioita. Eli tämä on niin sanottu dark field -objektiivi, joka tuossa on, tai varjostus, käytännössä vaan niin kuin kiekko, missä oli musta lätkä, millä mä äsken tuossa teikin. Laittoi sen siihen valonlähteen päälle, niin se estää, että valo ei tule suoraan silmään tai kameraan, vaan se tulee sivukautta. Siellä oli jotain mielenkiintoista eloperästä. Se on joku se on varmaan joku kasvin osa. Tässä pelossa on muutenkin niin kuin erinäköisiä eloperäisiä palasia siellä täällä ja murustuminen on varsin hyvää kyllä kauttaaltaan. Toi saattaisi olla sienirihma tuossa keskellä, samoin tuolla oikealla, eli sieniäkin pikkusen näyttäisi olevan. Siellä näkyy bakteereita, liikkuu ja siinä on toi. Ei se kyllä näytä siltä, että se olisi lähtenyt kasvamaan hiljattain, että se saattaa olla vanhempi. Sienirihmäsi on myös tarttunut maapartikkeleita, mutta bakteereita on ja muruja on ja jotain
muutenkin elämää on. Toi valon säätö on tässä aika tärkeä homma. Jos valo on liian kirkas, ei näe mitään. Jos valo on liian himmeä, ei näe mitään. Niin sitä voi säätää ja sitten tosiaan niin kuin erinäköisillä varjostustempuilla voi yrittää katsoa sitä, että saako sen niin, että valo tulee ympäriltä, niin näkee niin kuin eri puolilta sitä esinettä. Muuten jos se on läpivalaisuna, niin sitten asiat näkyy niin kuin läpivalaisuna. Siellä on hajotustoiminta käynnissä, eli tämmöinen kuivattu, kasteltu maa, niin sieltä vapautuu paljon ruokaa, lähtee bakteerit monistumaan, sienet kasvamaan ja sitten ne rupeaa etsimään sapuskaa. Ja täältä se sitten näyttää. Siinä on taas yksi pitkulainen kirkas sylinteri, mitä me nähtiin. Ei ole ihan selko, että mikä se oikeastaan on. On toinen. Toi on, näyttää kyllä joltain hiekan murulta tai joltain kiteeltä toi, mikä tuossa. Tai sitten se on aika pieni loppujen lopuksi. Eli saattaisi olla joku hieno juurenpalanenkin. Ihan kirkas, siinä ei ole mitään rakennetta ja se on murtunut tuolleen terävästi. Että mielenkiintoisen näköinen kapistus. Tässä varmaan alkaa muodostua yleiskuva tästäkin pellosta, eli mururakenne on hyvää, bakteereita löytyy, sieniä ei niinkään paljon, kasvintähteitä on tosiaan paljon, mikä näkyy jo siitä maanäytteen päätäkin. Mitä hirveän erikoista ei ole näkynyt, jos näitä katsoisi kesällä ikään kuin luonnontilassa, ei kuivattuina, niin sitten voisi löytyä paljon erinäköistä otusta, joka syö kasvintähdettä tai syö noita bakteereita. Tässä on taas käynyt sitten niin, että se on hajonnut se rakenne ja näytteeseen on tullut melko paljon hietaa. On siellä kuitenkin murujakin, eli nuo isommat, pyöreämmät, epämuotoiset on muruja. Ja sitten katsellaan ympärinsä, mitä täältä näkyy. Ja hauskan värikkäitä nuo hiekanmurut, mitä täällä näkyy. Eli siellä on erilaisia värejä. Sitten on tuommoisia mielenkiintoisen näköisiä pötkylöitä. Mikäköhän toi mahtaa olla? Se on hyvin, hyvin erikoisen näköinen. Tarkennetaan. Bakteereita on ja itse asiassa paljon onkin. Siinä on yksi pötkylä. Jos ajattelee, että käyttää mittakaavana noita bakteereita, niin tuon paksuus on nyt varmaan jotain 15-20 mikrometriä. Eli se voi olla kasvin hienojuuri, tai sitten se on joku sienen osa, tai se on joku sienen itiö. Hyvin erikoinen tuommoinen kennomainen rakenne siinä. Kokeilen vaihtaa vähän valaistusta. Ei, se ei auta. Ei saa semmoista, että se niinku valo näkyisi siitä pinnasta. Käännetään. Pitää vaan yrittää tarkentaa niin, että sitä näkisi. Bakteerit ei ainakaan välttele sitä. Ei, se on myrkyllinen niille. Mutta hyvin, hyvin erikoisen näköinen palikka. Ja vieressä mittakaavana miniskriittistä hiekanmurua myös. En tiedä mikä toi on, mutta en ole tuollaista aiemmin kyllä nähnyt. Bakteeriaktiivisuus tosi korkeeta.
eli kaikkialla kuhisee noissa väleissä, mutta sitten toisaalta myös tätä niin kuin hiekkaa löytyy täältä paljon, eli se murukestävyys ei ollut silleen korkea, että se olisi kestänyt sen liettämisen, mutta joukosta löytyy kyllä vähän isompiakin muruja aina välillä. Eli ne kaksi ensimmäistä näytettä oli varmaan savisempia tai hiesusempia, ja sitten näissä loppupäässä täällä joukossa on hiekkaa, mikä sitten aiheuttaa sitä, että hienoa hiekkaa päätyy tänne ja hankaloittaa havainnointia, mutta bakteereita on paljon. Taas vielä yleiskatsaus kauempaa. Ja vähän niin kuin vahvistaa tuon, mitä näki tarkempaakin. Eli on muruja, on jonkin verran orgaanista ainetta, tosiaan niin kuin hajoamattomia kasvintähteitä. Sienirihmastoa ei nyt ole löytynyt mistään. Eli tässä on vähän tällainen, niin tämä voi tehdä kahta kautta. Yksi vaihtoehto, että menee niin kuin järjestelmällisesti vasemmasta vähän niin kuin peltona vasemmasta laidasta oikealle, tekee U-käännöksiä ja tulee takaisin ja sitten niin kuin käy sen läpi. Tai niin kuin tässä tapauksessa voi olla hauskempaa vaan niin kuin katsella vähän ympäriinsä ja tarkennella katsoa, löytyykö mitään mielenkiintoista. Noin. Siinä oli sitten lyhykäisyydessään vähän mikroskopiatarkastelua ja toivottavasti tämmöinen pikkusen madalsiteen kynnystä lähteä kokeilemaan mikroskopointia ja toisaalta sitten kun rupeatte kokeilemaan, niin hoksaatte, että ei se ole niin semmoista, niin kuin, mitä se nyt sanoisin. Se on sanonut, että kokeilemalla selvii ja aika monesti ei siellä mitään ihmeellisempää näy. Siellä näkyy bakteereita, siellä näkyy maata, joskus menee laimennukset pieleen ja joskus siellä löytyy mielenkiintoisia sieniä, joskus sieltä löytyy tosiaan niin kuin ihmeellisiä pötkylöitä. Ja sitten kun näitä rupeaa tarkastelemaan ja rupeaa ihmettelemään, niin sitten rupeaa löytyy erinäköistä. Eli kesällä jos ottaa näytteen ja tarkastelee sitä, niin sieltä voi löytyä sitten jo monennäköistä eläintä tai alkueliötä. Tuossa on vielä lopuksi tuommoinen aika hyvä opas, Do It Yourself Guide for Microscopy of Agricultural Soil, mikä näyttää pikkusen vinkkejä siihen, että miten kannattaa ehkä näytteitä käsitellä. Ja sitten siellä on kivoja kuvia erilaisista maaperäeliöistä, niin sitten voi ruveta haarukoimaan sitä, että mikäköhän tämä mahdollisesti olisi. Mutta mitä tuossa nyt tuollaisella yksinkertaisella mikroskopoinnilla voi nähdä, niin on se, että onko bakteereita paljon vai vähän, löytyykö sieniä ja onko siellä sitten alkueläimiä tai eliöitä, jotka syö bakteereita tai sieniä. Sitten jos löytyy noita sukkulamatoja nematodeja, niin ne on sitten mielenkiintoinen indikaattori. Niiden perusteella voi vähän katsoa, että millaisia ne on, että mitä ruokaa siellä on. Onko siellä sieniä vai onko siellä bakteereita vai onko siellä kasvinsyöjä nematodeja vai mitä. Joka tapauksessa hauska harrastus ja kannattaa melko matalalla kynnyksellä lähteä lähestymään tätä asiaa.